Rinnessä vedettiin joku ihan hullu pommi jollekin. Kuvaa sitä. Rinne. Joni Rinne kynää. Tästä on semmonen video. Rinne seikkailee kentällä. No fight. Sit myllyy vaan. Rinne! Mikä vittu? Silloin iso perse. Vittu mikä perse! Kotiin! Vili, mitäs Rinteen pissii? Ei mikä numero se oli, joka nosti maailmaa? Nyt lähtee. 13. Se oli se mun pelinumero. Eli 13. Tonnen numero. Samanlainen mulla. Joukkojen kovana. Säkin törtti! Vili, mut sä et ollu joukkojen kovana. No en mä nyt oikein. 13 tulee tähän. Mä edes aina vaan vittuilin kaikille ja sit kaverit tuli auttaa. Jotain itkettää. Rasseikin vastaan sai hommattu yhdelle punaisen ja yhdelle keltaisen. Älä vittu, se oli hyvä. Mulla on hajotus kevään. Itä-Maunun neva. Tää!